Ja sitten no, tavallaan, ja sillähän mä sitten tuota, no, Pasuna mä sitten tuota, opiskelin ja oli vähän aikaa konservatoriossakin, mutta se minusta meni niin hitaasti, että... Oliko se Helsingin? Helsingin konservatoriossa, joo. Me siellä koesoitossa oli ja soitin vielä mustalaisen muista, kun ne piti soittaa siis pääsykokeessa takaisin. Ja, niin tuota, se oli kaupungin orkesterin pasunisti, joka sillä opetti konservatorilla. Mutta tuota, en mä siellä viivistynyt, se oli minusta niin hidasta se eteneminen. Mä treenasin kovasti siihen aikaan. Ja, no miten se opettelu ja opiskelu, kuka ne opetti? Ei mua oikeastaan opettanut muu kuin toi Kososen Nallu nimittäin, siis tota hengitys, että minä kyllä itse harjoittelin. Ja, että ei mulla siinä sitten sen jälkeen, ei tää ollut opettajia. Muuta kuin siis konserttimusiikissa. Milloin Jatsin Kärpänen iski sitten? No kyllä se silloin iski jo sitten, silloin kun mä harjoittelin sitä vetopasuuta, tai oli täällä silloin. Joo. Oli sen kesän oli se 36, kun sitten oli 36-37. Siellä Nihtisaaressa, niin sitten oli vähän aikaa Porvossa, sitten mä sain kiinnityksen tuonne Eldorado. Se oli tuossa Iso Robertti 3-5. Siinä oli sellainen, mitä se on ollut Cambrini ja mitä se nykyään on ollut. Se oli silloin Eldorado. Siellä ei ollut muuta kuin siis ei alkoholia lainkaan muuta kuin siis siellä oli tanssi ja siellä sai ruokaa ja sellainen. Siis se oli niin kuin tanssiravintola. Tavallaan ne Korijoki oli sitä myöhemmin, ettei siellä alkoholia ollut. Siellä meitä oli 5. Trumpetti, pasuna ja saksofoni. Ja sitten rummut ja piano. Joo, ei bassoa. Ei ollut bassoa. Ei ollut bassoa. Se ei ollut se, kun mä halusin pitää sen kolmen puhaltajan ryhmän, niin se ei mahtunut, se ei ravintola maksanut sitä. Allu Kososen lisäksi sen ajan vaikuttajia, ketä sulla oli sellaisia, joita sä kävi ehkä kuuntelemassa? Ja... No, osaan sanoa, olihan niitä levyltä, levyjä ja radioa kuunneltiin hyvin paljon silloin siihen aikaan. Ja kyllä niitä oli kaikki niin kuin Tommy Dorseyt ja Miller ei ollut siihen aikaan vielä niin kuin pasunistina. Mm-hmm. Ja sittenhän tuli tietysti nämä Artie Shawt ja Benny Goodmanit ja kaikki tällaiset, jotka oli siis, niin kuin siinä orkesterissa, siis Svengissä oli. Oliko teillä 30-luvulla jo siinä taitteessa näitä levyjä? Ei ollut vielä. Ja mitä se tarkoittaa? Näitä amerikkalaisia Goodman Miller-levyjä. Ei ollut 30-luvulla vielä. Ne tuli vasta sitten sotien jälkeen siellä. Entäs elokuvissa? Käytiin katsomassa kaikki, mitä oli musiikkielokuvia, missä oli vähäkin jatsia tai just, niin, että niin käytiin katsomassa, vapaapäivinä käytiin katsomassa. Että se radio kyllä tehtiin sillä tavalla, että radio kommentit hommista yhden aikaa mentiin kämpille, niin kyllä sitä kuunneltiin sitä radioa sitten. Niin kauan kuin sitä tuli sieltä, että sieltä se kipinä. Motala Ruotsista lähettiin. Sieltä tuli joo sieltä tuli joo ja sitä haettiin, mistä kovasti haettiin aina, että Motala oli yksi. No mites kotona suhtauduttiin alun alkaen tähän? No ei, kyllä siihen ei sitä vastaan ollut pantu. En minä ollut milleltään neuvotellut eikä mitään vanhempien kanssa, mutta kun siis vähän ilmoitin, että
nyt me lähdemme soittamaan. Joo, ja joo. Kyllä se harrastus, siihen musiikkiharrastukseen, niin kyllä ei siitä ole koskaan pistetty. Oliko sulla sitten vanhempien puolelta vaatimus ryhtyä oikeata työtä tekemään? En mä sitä voisi. Ei ne ollut tuota. Siinä ei ollut tämmöisiä paineita. Ei ainakaan mä muista mitään sellaisia, että tuota. Ei niissä ole ollut siis. Ansaitsemaan ja. Joo, ei siinä ollut. Että ei ne ole puuttunut kyllä siihen. No sä joudut harjoittelemaan tietysti. Ensin oli rummut ja saksofoni pasuna. Miten koti ja ympäristö? Äänieristyksen sen aikaisessa asunnossa oli. Ei, kun se oli silloin kun mä olin rumparina sitten mä en muista miten mä jouduinkaan siihen amatööriporukkaan. Mehän kierrettiin vähän sellaisia lauantaita ja sunnuntaita. Niin, sanoiko joku vain, että hakkaa siellä noita rumpoja? Joo, joku, se oli yksi Helmer, joka soitti selloa. Ja, ja sitten siellä sitten niin mä kyllästyin siihen rumpuun, niin kun mä sanoin, että mä ostin sitten sen saksofonin. Ja saksofoni, se, että mä harjoittelin sellaisen venäläisen, Porvossa sellainen venäläinen emigrantti. Se oli viulisti ja silloin oli sellainen asunto, missä ei ollut ketään muuta. Sellainen pikkuinen talo siis, että siellä ei ollut mitään, niin mä kävin siellä aina harjoittelemassa. Ei kyllä vanhemmat sitä tiedä, mutta kun mä kävin joka päivä siellä, niin mä lähdin, kun olin pankissa hommissa. Niin, sulla oli päivätyö? Sulla oli päivätyö joo, myöskin? Mulla oli päivätyö, joo, mä olin pankissa töissä, juoksupoikana oli. Ja sieltä mä sitten menin sinne joka päivä ja kyllä se seurasi sitten minun varmasti muutamaan kerran, että minne mä menen, kun mä en sanonut, missä mä olen. Mutta sitten se valjastui se, kun mä sanoin, että mä olen ostanut sen saksofonin ja niin poispäin. Joo, ja joo. Se, mutta ei siinä, en minä muista, että siinä olisi ollut mitään. Jäikö tämä basuna sulle sitten pääinstrumentiksi? No se jäi pääinstrumentiksi juuri. Rinnalla oli viulu ja piano. Rinnalla oli viulu ja piano. No en mä enää sitten taas viulua soittanut. Joo, se on, kyllä mä soitin niin sivuinstrumentta viulua, mutta se oli hyvin vielä, enkä mä ollut kiinnostunut viulua, kun sitä vasta myöhemmin taas. Niin se ja sittenhän tuli täällä ollessa sitten, niin Helsingissä ollessa, niin sittenhän tuli vuonna 40. Joo, 40 tuli sitten vielä lisäksi tuli trumpetti. Tuli trumpetti sitten. Milloin alkoi syntymään nämä isot bändit sitten Helsingissä? No, sehän, mulla oli 45. Mulla on hyvin huonosti noi kaikki nämä muistot. Tähän on näistä pitänyt lainkaan, että nämä on ihan aikaa. Minä otin tänä aamuna vasta vähän sen esille, että kun ei ole näitä vuosilukuja, niin nämä on niitä. Täällä on tässä joo, täällä on ainakin yksi, mistä mä saan tässä siis ison orkesterihan mulla oli siis, taikka ensin oli rytmipohjallahan oli 36 jo. Joo. Oliko sä mukana rytmipojissa? En ollut, siis mitä mukana? 30-luvulla. Kyllä, mä olin sitten 36 lähtien, että oli, mutta emme rytmipoissa ollut. Joo, joo. Mulla on ollut oma porukka koko ajan. Tässä on, mä löysin tällaisen johdasta, mikä tää on valojuovasta ja siinä on 45 toi, jos täällä on toinenkin. Siinä on 45
Toi on paine, toi on ilmestynyt. Täällä on ne on, joita joskus vielä vähän se. Muistatko sä, ketkä puhaltajat tässä? Te? Muistatko sä nää puhaltajat? Joo, me täällä pitäisi olla yksi tuota. Tuossa on Ossi. Joo, siinä on Ossi, joo. Nolla vaan me tuota. Joo, nää on niitä. Ja Pasuna ja Topi Kärki. Joo, täällä. Meillä on tuota. Joo, tuossa tää. Tää on ollut semmonen tabloidikokoinen kuvalehti. Tää? Tää on ollut semmonen tabloidikokoinen kuvalehti. Joo, se oli juu, Valojuova nimeltään juu. Ja me tuota, se on aina ihme kun. Tässä kerrotaan, kysellään, tämä on joo, niin kuin yleisölle suunnattu, mikä orkesteri. Joo. Samassa numerossa kerrotaan sitten myöskin tuota, sodan aikaisista vastarintaliikkeen vapautumisesta. Tässä on se sama, mitä on ollut. Joo. Tässä tuota noin. Ketkä saksofonit? Siinä on, tämä on Kristiansson. Se on kuollut. Sitten on tota noin, Tamminen, Veikko Tamminen. Joo. Se on pienisti, oli pienisti myöhemmin. Ja sitten tota noin, Onnihovi. Joo. Onnihovi ja sitten on, tässä on tota noin, Eero Väre. Ja Selin on, onko tämä baritonisti vai bassosaksi? Se on baritonisti, on toi, toi Eero Väre. Ai se on Eero Väre. Joo, se entäs, on tuota. Entäs tässä? Minä olen sitten siinä. Se on tässä keskellä. Joo, se on keskellä. Tämä on, tää, tota noin, hetkinen. Miten mä täytyy sanoa, että minä en muista tätä tuota. Eero Väre kannasta. Joo, hetkinen, joo, tässä nyt tos kyllä se tuota noin. Tässä se on tuota Ouna, mutta Topi, se on Topi Hänninen. Ja tässä tuota on tämä sama orkesteri tässä siis tämä. Tämä on 5.6.45 Valojuova-nimisestä lehdestä, joo. Numerosta 23. Joo. Ja sivulla 312, tässä on ollut juoksevat sivunumerot. Tämä on erinomaisen tärkeä lähde. Joo, se on, joo. Tuossa on sama porukka tuota, on otettu messuhallissa. 19.1. Minä vuonna tämä on mahtanut. Tämä on ollut kuule tuota siis. 45 vai? 45, joo, 45 on ollut tuota. Joo. Ja nämä on ollut ponnistuksen tuota noin. Ja järjestämiä, joo. Tanssit. Joo. Nämähän on upeita. Anna Vennulle. Se on Anna Vennulle, on sekä siellä että sitten työväentalolla. Ja me kierrettiin niitä paikkaa, että ei se ollut aina, se oli aina missä oli vapaata ja niin voi. Tämä on hyvä, kun sulla on näin säilynyt leikkeet hyvin. Joo, täällä on. Karnevaalitanssit. Joo. 31. Näitä tuota on. En mä näitä näitä olekaan tuota muuta kuin tuota toi mun sisko. Ja tossahan on myöskin siis sama kuva, mikä on. Niin se on tää. Joo. Tämä on bändikuva. Helsingin työväentalolla. Joo. Se on Kärjen Topia just edes. Tätä. Oliko se koskaan näillä kiertueilla, joita tehtiin näitä viihdekiertueilla? Ei, me ei kierretty laikaa. Että siis muuta kuin tuota noin. Joskus oli sellaisia, niin kun ne tilasin, niin kun käytiin, me siellä Karhulassa käytiin. Ja Sammalla ja Kouvolan kesäteatterissa. Emme siellä. Ossin bändi soitti monena kesänä. Joo, siellä. Mutta siellä on siinä Karhulassa. Mut kuitenkin, silloin sinne tälle on paljon tilattu. Al Manuel, Pei Manuel, Etmi Veikot. Joo. Totta, siinä oli semmoinen virta oikein. Joo, se tota noin, ei me, kun me yleensä
se oli kato tuollaista isoa porukkaa, niin se oli vaikea hoitaa ja se matkajutut ja niin poispäin. Se oli linja-autolla. Se oli linja-autolla, joo. Linja-autolla ne oli tilasi ja teki. Näitä sitten tämmöisen ison bändin harjoittaminen. Me harjoitettiin aina ennen näitä esityksiä ja työväen talolla meillä oli sellainen, että siellä saatiin vakinaisesti harjoitella. Sovituksia, miten te saatte, joku sovitti, Topi sovitti osan? Topi sovitti ja Valka Vankalla, mutta no, enemmän. Oliko painettuja amerikkalaisia? Joo, ne oli silloin tässä, kun oli iso porukka, niin silloin. Muistatko, että oliko ne Englannista vai Amerikasta? Kuule, sitä minä en osaa sanoa. Katos, kun Englannissa julkaisitaan vieläkin tämä Merry Makers, Jats-lehti tai Rytmi-lehti, niin siinä oli niin top 10 suosituimmat swing-sävelmät. Niin. Niin Haminassa, mikähän bändi, se tuotti laivan konemestarilla näitä 10 suosituimman swing-sävelmän nuotit, niin Haminassa soitettiin swingia Lontoon jälkeen 2 viikon viiveellä. Niin. Sen takia mä mietin, että oliko tämä kanava käytettävissä vai oliko se Ruotsi, joka soitti niin Suomeen päin. En mä sitä voi muistaa, että sitä mä en muista. Voi olla, että tämä Haminan juttu on ihan uniikki. Joo, se voi olla, joo. Toki musiikkikaupat varmasti toimivat. Joo, se oli järjesti aika kivasti toi Westerlundin musiikki. Kun siinä oli se Herman Sjöblom, joka oli säveltäjä ja itse pianisti oli. Niin kyllä se kaikki meni sen Westerlundin musiikin. Ja myöskin arpiaineet jotakin tilassa, että kun saatiin tilata, mutta eihän niitä aina kaikkia saada. Kuunneltiin radiosta, mitä sieltä tulee, ja taiko haettiin sieltä, ja sieltä sitten pistettiin ylös, mitä sulla on ollut itsellä ensimmäinen julkinen keikka 36. Miten oli ensimmäinen keikka tällä isolla big bandilta? Sitähän tuli semmoinen legendaarinen. Joo. Onko se ollut neljän puolella jo vai sodan aikana? Se alkoi vähitellen sodan aikana, kun oli pidin konsertteja tuossa konservatoriossa. Just. Tässä on kirjoitusta näitä, missä Ruotsalla orkesterin juna oli ja tämä on Helsingin Sanomat näistä niin se oli. Täällä oli tässä swing-konsertteja, tuolla työväen talolla, eikö konservatoriossa, ja sitten niitä oli tuo Pohjoinen Hesperian katu 15, siinä oli se oli se entinen suojeluskuntatalo, siinä oli verovirasto sitten tuli sen jälkeen ja sitten oli niin. Se oli hieno sali, se oli siinä oikein hieno sali, että sielläkin soitettiin. Ja sitten näitä oli enemmän, se kierrettiin sitten, kyllä silloin me kierrettiin vähän sen. Tuossa on myöskin se iso porukka, sinne siinä on tuossa toi Harmony Sisters. Aha. Kyllä se 44. Kirkkoon toivokunnan nuorisodan talolla 10.7. Tämä täytyy ilmeisesti olla 44 sitten. Kyllä se on 44, joo. Täytyy. Näitähän ei silloin saanut vielä silloin tanssia. Joo, mutta kuin tanssikursseja.
tanssikursseja vaan kyllä. Joo, niitä vedettiin sitten Riossa, joo. Iso bändi on jostain sitten 40 paikkeilla ja silloin on konsertteja. Joo, joo, joo. Suurtanssia, 16 miehinen orkesteri. Mm, joo. Ja, niin. Ja tuota 40 on ollut silloin liput. Vielä liput, joo. Sellainen swing-konsertti myöskin. '43 on joo, siinä se on hieno ja Ahon upea jazz-konsertti saatu tota konservatoriossa. Joo. Tuo Malmulainen, joo. '42 Erkki Aho on soittanut jo tuota konservatorion salissa Fatserin konserttitoimiston konsertti. Joo, ne oli hyvin arvostettua. Ei ne ketä tahansa vienyt konserttia. Ei, joo. Ja siis 42-41 alkoi sota, niin on, missähän se on 40 jossain, kun siellä on big bandi alkanut jo. Talvisodan jälkeen. Talvisodan jälkeen, mä sairastuin talvisodan jälkeen. Ja sitten tuota, mä tervehdyin sitten, niin sitten se aloi uudelleen sitten tuota. Joo, tässä on harmonisista sitten ennen Saksaan lähtöä. Joo. Ja sieltä sitten sen jälkeen sarajakin meni Ruotsiin. Joo. Joo, siitä alkaa hahmottua. Sulla on ollut semmoinen Tommy Torsey, niin kuin image. Tästä kuvasta katsotaan. No joo, siinä kyllä oli Tommy Dorseyta kyllä paljon. Oliko Tommy Dorsey suuri idoli? No se oli kyllä myöskin, kyllä silloin oli myöskin porukas oli toi Chuck Teagarden. Teagarden tietysti. Joo, se oli vähän enemmän, toihan oli Dorsey oli enemmän sellainen sweet muusikko, joo, mutta Tiigar on taas enemmän häntä jatsia. Ja aivan, sehän soitti muun muassa Helsingin konsertin Armstrongin. Joo, niin soitti, joo. On täällä jotain. Me olin tänä aamuna vasta mieltä, katselen vaan näitä, että voi pelkästään. Täällä oli aika hyvä. Siellä muistoa on. Siinä oli paljon puhuttu Delta Rytmoissa. Se oli ensimmäinen, kun minä säästin niitä ensimmäisellä kerralla, kun oli Suomessa. 50-lukua. 50. Mä soitin Linnanmäelle vuonna 50 noin. Ja avattiin silloin. Mä soitin sen kesän siellä. 52 oli olympialaiset. Mitä? 52 oli olympialaiset. Joo. Se oli 51, kun Nämähän on arvokas kokoelma, kuule, tämä leitekokoelma. Täytyy panna muistiin, vaan tietää, missä se on. Joo. Täällä on sitten näitä arvosteluja, kun mä olen johtanut sinfoniaorkesteria. Mä halusin näyttää yhden. Mä löytän sen yhden, että olen sen saanut. Ja sen on, oli Savonlinnassa kapellimestarina silloin, Ossi Ronne oli solistina siellä. Tuossa näkyy se, Sä oot ollut orkesterimusiikissa, symfonista orkesterimusiikkia myös soittamassa. Joo, ja johdin siellä symfonia tuossa pari vuotta siellä ennen Tampereelle menoa. Niin. Minkälainen koulutus sulla oli? Minä olen ollut Amerikanilla, olin oppilaana. Mutta en niin kauan kuin Kärkis. Me lopetin kuin Kärkis. Me mentiin kaikki yhdessä Ville Virtanen ja Kärki. Ja minä mentiin sen juttustille, että päästiin sen oppilaaksi. Joo. Mun Kärki oli niin paljon pitemmällä, että
Mutta ei se sitten, sekin vähän mulla lopahti, että se tuli sitten myöhemmin uudelleen, joo. Rajoittuko rajoittuko teidän kiertueet nyt esimerkiksi vain Kymenlaaksoon ja Karhulaan vai teettekö te? Joo, kyllä. Ei me, ei me missään muualla oltu kuin siellä Kymenlaaksossa. Miten teidät otettiin vastaan? Miten yleensä? Hienosti. Sehän on hienosti järjestetty majoitukset ja savuskat ja kaikki. Nehän oli kerta kaikkiaan. Te tulitte sinne Seminolan valtakuntaan. Kape Ryster oli siellä ja Valtosen siskokset oli siellä aloittaneet Kotkassa. Ne oli täällä jo silloin. Teillä oli ihan uusi tuuli mukana, kun te tulitte. No se oli ihan uusi tyyli, tämä oli. Siis oli. Tämähän oli vähän niin kuin jatkoa, siis rytmipojillahan oli jo sitten, tämä oli niin kuin jatkoa rytmipojille. Poikien, mutta se oli vähän muuttunut tämä jakotapa ja niin poispäin, se oli siis jo se synkopeista, niin se oli jo muuttunut sitä niin paljon, että tämä on tullut vähän niin kuin tähän swingiin päin. Mitenkäs se aika näkyy esimerkiksi muusikoiden vaatetuksessa? Länsimaista jenkkistailia haettiin ilmeisesti. No se oli kyllä niin, että kyllä se oli se, me soitettiin enimmäkseen ravintolassa, niin kyllä se oli smokki. Joo, aivan. Kyllä se oli enimmäkseen smokki. Entäs tanssivan yleisön yleisnäkymä? Me soitettiin. Nuorisomuodista ja... No se oli tietysti tätä Jitterbumba aikaa, niin silloinhan se oli vähän sitä lättähattua. Ei se vaikuttanut niin paljon kuin siis näissä paikoissa, missä minä soitin, koska ne oli ravintoloita, siellä vaadittiin sitä pukeutumista. Sinne miten tahansa pääsi sisäänkään? Ei silloin, ei sitä päässyt, vaan jos ilman kravattia ei päässyt sisään laitaan. Kysymykseenkään, joo. Ei, se oli. Mitkä oli ohjelmistot sitten muistaakseni ulkoa, sanotaan siinä 40, kun te olette aloittaneet? Tietysti se tulee 30-luvulta, niin kuin se ohjelmisto häntä, mutta no kyllä se oli uusiutumaan. Se oli kyllä se oli näitä Evergreenia, niin niitä soitti, niitä oli kaikkia en minä erikoisemmin mitään muista, muuta kuin sanotaan, että Saint Louis Blue oli sellainen yksi ihan sellainen, joka se oli sellainen oikeastaan niin orkesterin bravurinumero. Se lymyy ja sitten oli myöskin Dainat ja samoista niistä. Nämä vanhat hyvät, Whispering ja... Joo, ja niitä oli, ne oli niitä. Ja tietysti niitä oli sitten musiikkia sitten. No, täytyi soittaa ja pyydettiin niitä. Ja luonnollisesti, joka ilmoitti lehdissä, että Seminola orkesteri soittaa seinän takana olevan elokuva ensi illan sävelet. Joo. Sillä se omisti näissä pyöräjoukkueen, ammattilaisjoukkueen ulkomailla. Ja sillä tavalla se sai ne hankittua sen elokuvan nuotit aina, että se pystyi tämmöisen markkinakiilan lyömään siinä. Kuule, kuka siellä Kotkassa, muistatko sellaista kaveria, kun siellä se oli ollut mestari siellä oli siellä Kotkassa Kyvissä. Banner koski tai joku soitti fonia. Mikähän se on? Onko se lähtenyt sitten Kotkasta sitä ennen pois, että se No just koitan kelata, että se voi kuulua siihen 30-luvun nimistään. 1933 syntyi aivan mahdottomasti bändejä koko Kymenlaaksossa. Joo. Se oli olutmestari, tai siis olutmestari siellä Panimossa. Eikö siellä ollut Panimo? Oli, joo. Ja me oltiin siellä, me oltiin siellä altais, ja kaikki saatiin ottaa sieltä olutta. Joo.
Joo, että tuota, sellaista se on. Sä oot tehnyt sävellys- ja sovitustyötä myöskin sitten. No en mä, se on jäänyt ihan, että sitä, siihen mä en ollut kiinnostunut. Mä en ollut kiinnostusta siihen. Tämä oli tämä orkesteripuoli ja sitten tuota, ja sitten kun meni tuli enemmän tuota, ikä ja vanhempi, niin tuota, sitten rupesin uudelleen viulua, jotta pääsee. Se ei ollut niin tuota, niin varmaa tuo kapakkahomma, siis toimeentulo. Että se ei ollut tuota, niin rupesin, että pääsis tuota, tuonne jonnekin ammattiorkesteriin. Joo. Oliko sulla tämä päivätyö pankkivirkailijana edelleen? Ei ollut. Orvon jälkeen ihan, vaan. Joo. Sä olit ammattimuusikkona suoraan heti. Joo, minä olen ihan ollut ammattimuusikkona siellä. Tuossa tota, sellainen, kun tuli Riijossa, sit se on jo paljon myöhempi. Tämä on Riijossa kanssa. Niin mä tunnen Valkamaja. Virran olaan tuossa. Ja, joo. Ja Ossi siinä on nykyinen Arfeltin Pave. Ja. Joo. Ja Ounamo Pasolista. Ai joo. Ja tämä on Tauno Marttinen, nykyinen professori. Pienesti. Tämä on otettu, onko tämä työväen talo lavalla? Ei, se on otettu Riijossa. Siis se, siinä. Kulmassa siinä. Kulma, joo, yliopisto, nykyinen yliopisto niin. Ja vuorikalla on joo, siinä kulmassa. Joo. Tämähän on upea tuota kuvasta. Oho. Joo, siellä on. Siinä on se sama kuva. Joo. Ja on Kärjentopi ja Virtasavi. Mä löysin muuten, tiedätkö sä, Ossi Aallon tekemän Suomen ensimmäiset jalkalautaset. Jaha. Puusta tehty noin ja, niin. Ja sitten semmoinen suksen mäysti ja kaksi pientä lautasta. Ne oli ihan lattia tasalla tuolla. Mutta se on ollut niin kuin ajassa kiinni, tiedätkö, jo 28. Joo. Siinä on kaivohuoneella. Huttunen kitarassa vielä. Joo. Runne. Joo. Kuka on basisti? Se on Erkki Kiila, se on radio-orkesterissa. Ödner ei ole tässä vielä. En mä ole Ödner. Onko tämä 40-luvun? Ei, tämä on kuule 51. Aha. 51. Kaivohuoneella, joo. Ja tämä on sitten, tämä on Fenjas otettu, mutta tämä on myöskin kaivohuone, mutta tämä kaivohuone, tämä on otettu, tämä on myöhempi, jos on. Tämä asunnista, se on Vuosmaa, joo. No. Se on myös taiteilija eläkkeellä. Joo, niin se on. Oletko sinä itse anonut? En ole. Eikö sinun pitäisi? Tässä on mun ensimmäinen porukka siellä Eldoradossa. Juuri, 36. Ja tässä on Kaivarin bändi sitten 51. Ravintolat vielä pystyy pitämään isoja bändejä. Joo, siellä oli iso bändi siihen aikaan, joo. Huttusen Masa ja Järvisen Skoukin. Joo, se oli, joo. Ja sitten Ossi Malinen. Tämä oli legendaarinen bändi kyllä. Missäs tunnetko sitä Ossi Malista? Joo. Missä se vaikuttaa nyt? Se pitäisi olla Helsingissä edelleen. Onko se musiikin kanssa tekemisessä? On, se on mun käsittääkseni paljon levyjä tuottanut. Ai jaha, tässä se pitäisi olla, tuossa se on. Niin muuten onkin. Oh. Joo. Tätähän seurasi pikkubändivaihe sitten, kun siinä on, se on 51 otettu. Joo, se on vielä syytä sitä samaa. Minä en ole näitä vaimokaan laittanut. Siinä on Ertava nekin ja Runne ja tuossa on toi Skouki. Tässä on 37 otettu, siellä on Hotelli Grandista. Kokoonnuttiin muusikot työn jälkeen. Joo.
Oliko se Muusikkojen liitossa mukana sitten jo varhaisessa? Onko se Muusikkojen liitossa? Olemme liitossa jo. Oli. Muistatko se milloin se liittyy? Kyllä me liittyy heti silloin, kun tuota... Silloin kun 37, jos siellä 36-37 silloin. Että 59, tässä on ollut Samanlinnan seurahuoneen. Joo, joo, se kävi. Se oli ennen kuin tässä on bassorummut, hanuri ja trumpetti, joo. Joo, siinä on tota noin, joo, me soitin trumpetti juuri silloin, se ei ollut mitään muuta tota, ja sitten se koskaan. Siinä on sitten symfoniaorkesteri. Symfonista musiikkia. Ja Savonlinnan kaupunginorkesteri 61. Joo. Tähän tulee... No tässä me nähdään nyt hiukan tätä pukeutumista. Siinä on tämä takin malli on pitkä. Joo, joo se on pitkä, joo. Ja sitten tämä on niin sanottu tavallinen malli, joo, mutta Humphrey Bogart on siellä taustalla tässä hattumallissa vaan, eikä totta. Joo. Tässä me ollaan sillä isolla porukalla, me ollaan jossakin Kymenlaaksossa tai jossakin, siellä ollaan tota, noin. Tämä iso, tässä on osa vaan otettu, siis kun me oltiin... Voisiko se olla Haminan työväentalo tai Kymin Sammo? Se voi olla siellä Kymissä, se voi olla. Kymin Sammo. Se on siellä otettu, kun muuta kuvaa mulla ei olekaan, siis en tiedä kuka tuolla on ottanut siellä. Ne pitää serenani kaverit tuolle emännelle, kun se oli pitänyt siellä savuskaa. Tuossa on osu porukkaa niin, että... Tässä alkaa pienet kokoonpanot. Joo, tää on Hungarista. Tämä Heinonen. Joo. Ja siinä on Kallio, joka on. Ja tuo... Vaitoja. Vaitoja on paljon käytiin keikoilla sen kanssa. Irranalan keikkoilla, sillä on 50-luvun loppu. Joo. Mutta tässä kokoonpanot pienenee. Joo, ne pienet, tässä, joo. Tässä on 29.8.40. Joo, tää on tota... Se on tota sirkuksessa. Mutta siinä... Tämä siinä on Tauno Marttinen, Kierretti ja Skouki ja Huuska ja Mauno Maunola. Mauno Maunola, joo. Joo, me oltiin sirkuksessa, kun kierrettiin se kesä, me oltiin säästämässä siitä. On sitten Fenniassa. La Ballet. Joo, se on ranskalainen. Tämähän on upea elämänkertakansio. Pitäisi laittaa vähän sen parempia niitä. Joo. Ja tässä on tota Delta Rhythm Boys. Joo, siinä. Ja siinä on nimet myöskin. Joo, se on silloin, se on se ensimmäinen kerta, kun ne oli Suomessa. Tämä on ruotsalainen väli Sam Samson, kun mä kävin Ruotsissa. Tukholmassa. Joo, se on se Bärsalon. Tämä on ollut 50. Se on kuule, se on ennen 50. Tuossa on Valastiko veli? Se on, joo, se oli joo, se on joo Valasti, oli sulla rummussa. Jaha, se on, oliko se Ossin oppilaita muistaakseni? Ei ollut. Minun tietääkseni ei ollut. Jos ei sitä myö, ei se kyllä, se oli jo se oli ihan. Tuossa on hyvä. Joo, se on ruotsalainen bändi, siellä otettu siellä jo. Tämä on erinomaisen tämä... hieno juttu. Vuodesta 36. Tämä on kaivohuoneella tämä. Joo. Niin sama just, joo. No on tärkeää muistaa vaan, että sulla on tämmöinen kuvalähteistä täällä. Tä? Että sulla on tämmöinen kuva-arkisto täällä. Tämä on tärkeä muistaa. Millä tavalla muusikkona, onko se ollut täystyöllistetty aina vai onko ollut? No,
kyllä sitä voisi sanoa niin, että se melkein on ollut aina. On ollut, kyllä sitä on ollut joitakin kertoja tietysti on ollut, jossa ei ole ollut tuota, että on ollut jonkun aikaa työttömänä tai sillä tavalla ennen kuin se, mutta se oli aina itse minä tuota niitä hankin, niitä ravintosopimuksia, että minä en ole toisen porukassa soittanut aikaa, että minulla on aina ollut oma porukka. Joo, joo. Missä vaiheessa kirjalliset sopimukset tuli käyttöön? Kyllä ne on ollut kyllä. Ne on ollut kyllä aika kauan. Ne on ollut kyllä siitä aika, kun me on ollut tota noin on ollut tuota muusikkona, niin mulla on aina ollut kirjallinen sopimus. Joo. Ne on ollut kyllä siitä, että kun ei ollut mitään keikkaluontoisia, ne oli sitten joko siis noin 8 kuukautta tai 4 kuukautta, että kyllä se tuota. Keikoille kirjalliset sopimukset tuli aika myöhään sodan jälkeen vai? Joo, niin tuli joo. Nyt lähti yksi leikki. Minkälaiset toi palkkiokehitys on ollut sitten? Saiko ennen sotia enemmän ja sodan jälkeen vähemmän vai? Kyllä se varmasti oli niin, että ennen sotia. 36 keikoista, mitä sä sait rahaa? Mä niitä keikkoja minä en muista, mutta enkä muista 36, mitä me tuolla Eldoradossa saatiin, mutta sitten mä pääsin sieltä Eldoradosta, niin mä pääsin ja sain sitten tonne Lepakkoon. Lepakko, joka on siinä Kaiselminkatu 7, siinähän on hotelli nykyään, se oli Kokkisen. Väinö Kokkisen ja sen veljen omistama lepakkoravintola, niin sinne me pääsin sitten sieltä Eldoradosta. Se oli ensimmäinen mulla 9-miehinen porukka. Oliko teillä kuukausipalkkaa? Kuukausipalkkaa. Paljonko se oli Eldoradossa? Mä muistaisin jotakin 2500 markan paikkeilla. Just, joo. Siihen aikaan, että siinä paikkeilla se oli. Mutta silloinkin oli kyllä se, että ei kaikki musikantit saanut ihan samaa palkkaa. Ei, ne oli hyvin erilaisia. Miten eläminen sitten, minkälaiset vuokrat esimerkiksi sulla oli? No ei ne kovin ne vuokrat ollut. Elikö sillä palkalla hyvin? Kyllä sillä eli. Vuokra oli muutama satonen ilmeisesti. 5-6. Mä en muista lainkaan, mitä on tullut maksaa, se ei ole jäänyt mieleen. Mitäs puku maksoi silloin? No kuule, kun mulla on jäänyt sellainen miele, kun mä olin siellä Lepakossa, me teetin siellä smoki siinä samassa talossa, oli Harjun pukimo, siis se on räätäli, se on siis mittojen mukaan. Joo. Niin se maksoi siinä 1200-1300 markan paikkeilla. 50% kuukausipalkasta. Joo. Niin sillä sai smokin. Sillä sai smokin ja se oli siis mittojen mukaan. Se palkkahan on ollut aika hyvä sitten. Joo, kyllä se, kyllä se oli aika, tykkään, että se oli kyllä silloin parempi kuin sotien jälkeen. Joo, miten sotien jälkeen rupesi palkkakehitys sitten muuttumaan? No, minä en oikein sitä muista, mutta kun sotien jälkeen, niin kun sitä tanssimusiikkia ollut, siis kun ne oli paikasta toiseen, niin kun Helsingissä siirrettiin. Mä en sitä oikein muista, mitä se oli Kyllä sillä varmasti, koska ammattimuusikot oli kaikki. Muistatko sä tuosta 45-50 siltä väliltä palkkioita yhtään? Jos sä soisit tanssikeikan työväentalolla esimerkiksi, niin. Ei kuule, ne oli kaikki nämä keikat, mitä Helsingissä, oli kaikki kuukausipalkalla. Oli kaverit tuossa isossa porukossa. Ahaa. Ne oli kaikki kuukausipalkalla. Siis se oli se sitten, oli keikkaa tai ei, niin se oli se palkka. Bändi maksoi kuukausipalkka. Joo, se bändi maksoi kuukausipalkka. Tässä on pari
Kullervo Linnalla on tarkkaan merkitty kaikki nämä muistit. Joo, se oli sellainen kaveri. Milloin lähdettiin, mihin tultiin baariin, mitä se lähtiin juottiin. Joo, kiitos. No, keikolla käy, ei olla keikolla käynyt, että se oli siinä tuota, se on sitten myöhemmässä vaiheessa, niin, kun mä oon silloin tämä iso porukka ottanut, niin se on sitten mennyt vasta sen jälkeen, mennyt tuo keikkapalkki. No, siinä sodan jälkeen oli nämä inflaatiot ja setelien leikkaukset. Joten mä sain 400 markkaa ilta silloin Kotkassa. Se oli semmoinen Rytmiveikkojen tyyppinen Melody Boys. Bändi vanhoille sinne kaveristari Seminolan juurille perustettu. Mm. Ja ne hankki ohjelmistonsa Helsingistä jostakin. Joo, ilmeisesti monista paikasta. Joo. Veikko Huuskonen, Rytmiveikkojen. Huuskonen, jos Kouki soitti silloin rumpuja siinä, niin se toimitti semmoisia 12 miehen sovituksia. Joskus tuli isojakin sovituksia, josta sitten välisoittimet vaan jäi pois. No miten se alko muusikon työ tuntumaan sitten fyysisesti? No, en minä ainakaan voi sanoa, että se millään tavalla on ollut liian raskasta. No, ei tullut mitään semmoisia nivelkulmia, kestojännityksiä lihaksista, että olisi vaatinut. Ei se ole minulle ainakaan ole tullut mitään sellaista. Sitten myöhemmässä vaiheessa on tietysti joulusta tullut diverriä. Joo. Se on sitten vasta myöhemmässä vähän. Soitatko sä edelleen vielä? Ei, mulla viulut ole, mutta en mä soittanut enää vuosia. Milloin sä viimeisen keikan soitit? Keikkana. Kyllä se, en mä keikalle ole ollut, mä pääsin eläkkeelle Tampereelta silloin 71, niin sen jälkeen on soittanut yhtä. Kaupungin orkesterista? Joo, kaupungin orkesterista. Sitten on ollut vähän sellaista muuta hommaa, tämän vaimon kanssa tehtiin, mä tulin sitten Helsingin takaisin, niin meillä oli sitten niin kuin, oli oma yritys, oli yrittäjänä oltiin sitten. Ja 83 sitten lopullisesti ihan ollut siitä saakka ihan täysin ettei ollut. Joo, no sinun yhteiskuntaan, siihen sinun elinaikaan ei ole mahtunut lainkaan vielä mitkään apurahat eikä. Ei niitä ole, eikä. Se on siellä ajateltukaan, ainakaan minä siihen aikaan. Vasta että myöhemmin on tullut esille, että onko me saanut, me saattiin, en ole halunnutkaan. Niin. Mitkäs tuommoiset suurimmat trendit on ollut sinun muusikkoaikana? 30-luvulla voitaisiin kuvitella haitaria, foxit ja tämmöiset soitetun. Vai lähtikö se suoraan niin kuin amerikkalaisia swing-säveliä etsien? Ja minä. Niin. Joo. En mä ole sitä haitaria koskaan oikein. En mä oikein ole sulattanut sitä. Siis en mä haitaria ole vielä, mutta se. Siis se, että se ei kuulunut mun porukkaan, se oli niin erilaista se musiikki, mitä me esitin, että ei se kuulunut. Hanuri, mutta kyllä se pakko oli niin kuin ravintolossakin, niin kun soitettiin, niin kyllä siinä oli pakko olla sellainen pianisti, joka soitti siis pieno harmonikkaa, mutta erikseen harmonikkaa ei ollut. Joo.
No se nousi sitten swingin mukana sodan aikana. Tyylisuunnat nousi swingin mukana sodan aikana. Joo, ne nousi kovasti. Ja kyllä sitä siihen loppui ihan siihen saakka, kun oli porukka, niin kyllä se oli se swing-musiikki sitten. Joo. Niin sanottu swing-musiikki sitten, että se oli. On tuossa, tuo 42 orkesterit sulla oli. Se on otettu kuva tuolla konservatorissa kanssa. Konserttia. Virran Ola istuu tuossa päässä. Ola istuu siinä, joo. 42. Se on täytynyt olla 42 sodan aikaa asemassa. Se on sodan aikana, juu. Vai, joo, se on tässä siviileissä. Joo. Ja Ossilla on tuolla ne punaiset rummut, jotka sillä oli. Se myi Kotkaan ne Tanrempolle sitten. Joo. Joo, se siinä oli, niin, tämä on vaan sinfoniakonsertti ohjelmisto. Arno Granroth on ollut solistina. Joo, se on mun opettaja, ne oli viulussa. Oli viulusta, joo. Liput 300. Joo. Tämä on ollut 62. Joo, se oli ennen Tampereelle menoa. Joo. Rokki on juuri noussut Suomessa maihin ja rokki on noussut maihin Suomessa 50-luvun lopulla. Tässä on Helsingin viikossa. En tiedä mitä tuossa on. Tässä on näitä, että vähän yhtä tuota, mutta en tätä. Se olisi joku haukku. 16 miehinen bändi, se on aikamoinen bändi. Joo, se oli vakinainen porukka. Se täytyy sanoa, että tämä oli kuule ensimmäinen näin suuri bändi Suomessa. Niinpä taitaa olla. Ei se taitaa, vaan se on. Se on Dallape, kun kiertää Dallape on suurin, niin oli vain 11 miestä ja 10. Joo. Tämä on aikamoinen. Pitää kasassa tätä. Siis on ihan turha puhua mistään, joku sanoo, että se on suurin, joku jollain saa, että tämä on tosi suuri, tämä mun porukka on ollut ensimmäinen suuri porukka Suomessa. Joo, sehän on mahdoton homma harjoittaa sitä. Kyllä se kiva oli silloin ja se soi hyvin. Totta. Te kävitte Ruotsissa myöskin. Ei me Ruotsissa ollut, ei me ollut, ei vaan. Entäs levytyksiä? Mulla levytettiin kyllä muutama levy. Levytettiin sille porukalle, kun oltiin 42 tuolla konservatuoriossa. Siellä oli Ylinen, kun se oli se radion tekninen johtaja ja sitten, eikö se oli Aarni, juu, ne perustivat sellainen kuin rytmilevyyhtiö. Ahaa, vähän levylle vaan yksi Otto ja... Yksi Otto, joo, kyllä se useampi Otto oli ja se Virta laulo ja sitten oli myöskin toi Mairi Ojanen ja... Joo. Ja sitten oli Raija muista, kummaltakin oli. Niitä tehtiin, mutta ne epäonnistui teknillisesti. Että kyllä niitä mulla oli jotakin kasettia sai tuolta radiosta. Niin ne louvottaa. Ahaa. Onko se mahdollista, että ne olisi lankamankalle ottanut vai vahalevy? Kun minä en tiedä, sitä en osaa sanoa. Sitä en osaa sanoa. Siellä on aika hyvin onnistunut tuo Seidlyy siihen aikaan, siis 42. Täytyy sanoa, että se on aika hyvin. Se on varmasti se on diskografioissa ja luetteloissa tallennettu ja radion levystössä on ihan. Joo, varmasti. Se on siellä on joo. Niin se mä en tiedä, se olisi kiva soittaa. Lahti on ollut myöskin keikkapaikka, kiertopaikka.
seurojen kotitalossa. Joo, se jossain aina silloin tällöin. Ja kyllä me sitten myöhemmin vähän sen, joskus aina pyydettiin tuonne jonnekin mentiin tuota. Käytiin jossain. No perustiko Ossi Aalto sitten oman bändinsä? Ei, se sai sen minun bändin sitten. Se sai sen sitten. Minä vuonna tämä oli muistaakseni? Se on joskus 46. Joo, sitä mäkin käytiin kuuntelemassa, niin kuin mä kerroin. Joo. Turvain talolla. Joo, se sai siinä sen. Ja siinä on Runne Nossel. Solistina Ossi Runne. Tuossa on... Liput 200. Täällä on 61. Joo. Muistaaksä kuuleesi koskaan semmoista kuin Haitari Ragtimea? Joo, olen. Kenen soittamalla, muistaaksä? En muista. Westerinen oli levyttänyt 31 ja Pihlajamaa kertoo opetelleensa 36. Jää. Se on semmoinen täysin unohdettu Suomen musiikkihistoriassa, jota parhaillaan nyt tutkitaan. Jaa. Ja sen takia. Joo. Joo, sillä, että tuota... Oli mun kädessä, mutta mä en ole. Olen sitä säästänyt Gerhardiakin täällä Suomessa. Tämä on 42. Tämä joku lähetti mulle tämän. Ei tästä niin kovin monta vuotta, kun tämä on ollut tällainen. Oli lehdessä. Kukas toi on? Tunneeko se sitä kaveri? Ilpo Aarnio. Ahaa, tämä on Espoola. TV2:ssa oli tämmöinen Ilpo Aarnio. Kyllä nimi on tuttu kuule. Saanko keskeyttää? Täällä olisi kahvia. Kiitos, joo. Kyllä meitä keskeyttää saa. No, tässä on vuonna 1992 rytmimusiikki Tampere, Aamulehden arvostelu. Joo. 92. Vuodelta 50 vuotta sitten aivan. 35.42. Joo. Joo, tämä on tärkeä dokumentti. Tämä on erinomaisen hyvä, että me tiedetään. Se on yllättävää, miten paljon loppujen lopuksi sitä tietoa eri puolilta kertyy. Ei. Kun rytmin voittokulku sitten on tämä Haaviston kirja, vanhaa muusikkotietoa on niin loppujen lopuksi toisaalta vähän ja toisaalta paljon. Noin. Joo. Se on menossa. No joo. Mä ajattelin, että tämä ensimmäinen kuppi on tahtoa aina osaamisena liinaa. Tuossa... Noin. Mä en ole paljon seurannut, mutta Täällä on sukaria. Joitakin. Tuossa oli tuo iskelmä. Mikä se on iskelmän musiikki vai mikä se on se kirja? Toi Hakasalo. Ilpo Hakasalo, joo. Ja sitten toi... Bruno Hakasalo. Ja sitten se oli se, kuka se Hakasalon kanssa on? Joo, se elokuvan ohjaaja. Donner. Ei, toi elokuva. Ohjaaja, mikä sen nimi nyt on? Se Von.
Kyllä, minä käsin. Kruunu. On kruunu. Ei, ei, sehän on, se on taas tota, kyllä sen tiedän, ei, ei se on. Mikä se nyt oli? Peter von Bach. Niin, Peter von Bach, joo. Joo, mä oon kirjoittanut sen. Niin tota, mä en oo sitä kirjaa lukenut, mä sain sen kerran syntymäpäivälahjaa. Tästä vuosi, silloin kun se ilmestyi, niin mä tota, luin siellä vähän, siellä on minustakin kirjoitettu muutamassa paikassa, niin, niin minusta niin, ne on kirjoitettu vähän, sen, vähän päin honkiin suoraan sanottuna. Kuulopuheiden perusteella. No, niin, no. Nimenomaan niin, eihän niitä tuota, muuten kun ne sääntyy, niin ne ei pidä siis paikka ja aika ajat ei pidä paikkansa riippuen näitä. No. Se on niin kuin kyhätty siis. Kanssa, lisätty, niin kuin me kuulin niin ja niin ja niin. Joo, just mä näin sanoa. Että ne pidä paikkansa, mutta se ei mua liikuta yhtään. Ei se liikuta. Mä en muista nyt, koska se Jukka Haaviston Puuvilla pellolta Kaskamaille on tämmönen paksu historia. Niin siinä on Erkki Aho, se on, onko se haastatellut sua? Ei oo. Se on sitten Ossin ja sen kaartin niin kuin muistitietojen varassa tehnyt. Kuulopuheiden mukaan. Joo, joo. Se, oli, kun se on ollut noin vaivatonta tulla Mankan kanssa. Tuolla työväentalollakin, kun soitettiin tällä isolla bändillä. Siis se oli meidän vakinainen paikka. Me soitettiin siellä 3-4 kertaa viikossa. Ja sitten Arvetsvennerille. Ja sitten niin, tähän järjestäjä oli sitten kaveri, joka järjesti niitä. Näitä esiintymisiä. Mm-hmm. Niin tuota työväentalolla kun mentiin, oli harjoitukset tai mentiin sinne, mä menin aina ajossa vähän järjestelemään niin poispäin, niin siellä työväentalon aulla, kun sä tiedät, se kiersi kolme jonoa kiersi tuolla lailla ympäri, kun jonotti lippuja sille, niin noin valtava menestys oli siinä. Joo. Se oli niin, että se, että tuota, jo pari tuntia aina ennen. Niin jonottaessaan ihmiset tiesivät, että liput loppuu tuolla. Joo. Mutta ne seisoi vaan, että jospa sittenkin. Niin. Ja se oli jatkuva, siis se oli silloin. Ja samaa tietysti oli myöskin ne konservatorion konsertit. Ne oli myyty loppuun Fasseri pidin monta niitä, ne oli kaksi peräkkäin ja ihan täys loppuun. Oliko ne kaikki sillä nimellä kuin Syyt Eipo-pianisten? Tä? Oliko ne kaikki sillä nimellä? Ei, sehän oli se Syyt Eipo-pianisten. Se oli joku eri. Se oli se revy ruotsalainen. Sekin oli. Niin, mutta sehän loppui siihen, kun pommitukset alkoi. Siihen. Joo, semmoista. Se ei voinut enää, että se oli ruotsinkielinen revy, kun se konsertti oli ihan erikseen. Kyllä se oli se ensimmäinen konsertti, joka pidettiin siellä konservatorissa, tai me saatiin sen päähän, me vaimon kanssa siitä puhuttiin. Puhuttiin, että tuota, no, kun nyt ei ole mitään, nyt tässä konserttia, kuinka se sitten jäsenetään. Tuli lehteen ilmoitus, että konsertti ja silloin, ei niitä mainoksia ollut siis, niin Fatserin Ossi Aalto soitti mulle. Soitti, sitten mä olin arveessa, olin tuolla kasarmilla, niin soitti mulle, että tuota, noin, mä jätin sellaisia vapalippuja, tai lippuja, että jaetaan sitten, että tuleeko sinne ketään. Sinne, niin soitti, että Fatser sanoi, että nyt pitää saada lippuja, niin kaikki ylimääräiset liput sinne, että lipusta on kova myynti. Se oli jonottanut aamulla 6 aikaa jo ihmiset Fatserin konsertitoimiston edessä. Oletko itse leivonut? Joo. Tämä on niin kotona leivotun pullen maku, että. Niin. Ja mä vähän otin pakasteesta pois ja lämmitin sitä tuolla uunissa, niin se on kuin vasta paistettua. Niin, ootko vielä soitellut? 94 soitin niin viimeisen semmoisen pitemmän keikan.
Mikkalla justis. Anna vielä, me ollaan vielä tässä. Sulla on vielä. Tuon, nythän on paljon big bandeja, joista Pykkän big bandi on yksi, joka on niin kuin niissä historiallisissa puitteissa harjoittelee ja konsertoja esiintyy. Mosapakan big bandi. Joo. Sitten on Tapiolassa. Joo. Sitten on tota noin, se naisbändi. Toisin on koulutus on tuottanut paljon muusikoita. Ja sitten meillä rahoituksilla saadaan ne big bandit pysymään koossa. Mm-hmm. Se on Ruotsissa sama ilmiö. Siellä on vielä paremmin tämä rahoitus järjestetty, katos, kun muodollisesti, sanotaan nyt 15 miehinen orkesteri, se perustaa opintokerho nimellä. Mm-hmm. Sitten se liittyy opintoliittoon jäseneksi. Mm-hmm. Yeah. Siellä on luotu semmoisia järjestelmiä, joilla kannustetaan ihmisiä sitten osallistumaan tämmöiseen toimintaan. Niin kun ne kokoontuu kerran, niin valtio maksaa muistaakseni 20 jokaiselle sitten kerrasta. Ja sitten se opintoliitto maksaa toisen 20. Joo. Plus niin sanotut kulut, niin silloin big bandit pysyy pystyssä. Joo, se on ihana asia. Joo, kaikki kulut, nuotistot ja... Ja kaikki tämmöiset. Ne muuten pärjäisi millään. Ja siellä on kova, vielä kovempi taso kuin Suomessa. Joo. Ja eilen näin vasta illalla katsoin Helsingin Sanomaa, niin siellä oli se Jaso oli eilen tuolla. No joo. Oli harmi, että siellä oli ollut vähän kaveri, siellä oli se Kallion Masa oli ollut Jaso. Katsoin vasta niin myöhään, että jos oli, joo. Oli, joo. Se oli puoli viiden aikaa. Kesäaikana on Espan lavalla usein. Joo. Umo ja kaikki nämä bändit. Umo on käynyt kuuntelemassa siinä vähän. Tuolta Big Bandin päivät oli tuolla Popjats-konservatoriolla viime talvena, vaikka ne viime syksy. Niin. Se oli Ruotsin kuninkaallisen musiikkikorkeakoulun Big Bandikin sitten vierailemassa. Ja hyvinhän nämä suomalaisbändit soitti, mutta ne soitti ulos kaikki muut, kun ruotsalaiset tuli. Ne oli nuoria, ne oli valmistumassa juuri. Siis musiikkileikkikoulutus on alkanut ihan lapsena jo. Niin. Ja ne on sillä tavalla seuloutunut sitten kuninkaalliseen korkeakouluun, että ne oli täysin valmiita ammattilaisia, kun ne tuli. Mm. Niin tosta mennen tulle ne puhalsi koko suomalaiset big bandit suohon. Niin hirveä tekniikka ja soundi. Mm. Tuohan on tuo Järvisen porukka, siellähän on aika hyvin suhteellisesti big bandit, kun on levittänyt ja joskus tulee tuolla radiossa kuulemaan. Mikäs siinä on tuossa, mä sanoin, että mä en ole sitä kenenkään kanssa puhunut. Tuossa kun mä olin nyt viime kerralla Omoa kuuntelemassa siellä missä tavattiin se koskevietointi. Niin on niin voimakas se sähkön käyttö, se on niin pirun voimakasta, että siis se verisävy jo muuttuu. Joo. Ja muuttuu, siis se ei ole lainkaan. Kuuntelee Umo esimerkiksi radiossa, niin se on paljon parempi kuin se siinä lavassa, kun se tulee sillä sähkökautta. Sattumalta kuule, juuri sillä päivänä se mikserihän oli siellä takana. Joo, niin on, joo. Silloin oli desibelimittari siinä edessä, jota sille oli annettu käsky seurata sitä, niin, että se aja ylitse. Se oli 90 se desibelimäärä koko ajan. Niin, me en sitä tarkoita, että se olisi siis kovaa, mutta me tarkoitan sitä, että se muuttaa, se sähkö muuttaa sen värin, se muuttaa sen soinnin värin. Sehän muuttaa ihan trumpettisektion, basuunisektion ja fonit. Sehän muuttaa kaikki siis sen soinnin. Joka sektiolla vähintään, mutta yleensä joka puhaltajalla on oma maikki. Joo, niin joka on, pöydästä niin, ohjataan. Mutta tarkoitan, että mitä varten sitä tulla niin pirun kovaa, siis että se menee siihen, että emme sitä sano, että olla, ja pitää olla, mutta pitää olla niin pirun, siis sehän menee
Ei enää pienessä, mutta kuulu. Ei ole mitään eroa enää Fortesimolla ja pienessä mokassa. Ei tunnu olevan mitään. Rummuilla saattaa olla 7 maikkia pelkästään. Se on niin mekanisoitussa. Mutta konserttilava. Mutta se tuota, sehän ei ole mun... Lisäpullaa. Oikein mielelläni, oikein. Tämä on hyvä. Että... Joo, niin se on. Tuota, se on tietysti tuota, no, tuo, on, se on se maailma. Se on kaikki kitarat ja kitaraporukat ja kaikki, mitä on niin, ne on valtava volyymilla. Siihen on hitaasti tulossa muutos nyt. No minä olen vähän niin kuin seurannut sitä, tai seurannut siis tuosta kirjoituksesta. Kuulonhuoltoliitto ja ne ammattien edistämislaitos ja nämä terveyslaitokset, ne on porukalla saaneet aikaan semmoisen liikkeen, että festivaalien ja konserttien desibelitaso on laskenut sinne 100, alle 100, josta tämä oli nyt just esimerkki siinä kaivo. Espan konsertissa. Joo. Siellä on mullahan on myöskin tinnitus. Ei sulla tinnitus? Se on vasen korva erityisesti soi viulun ääntä koko ajan. Niin. Ja tuota, se on nyt niinku 70-80-luvun se todellinen ongelma muusikoilla. Mm. Osin yleisölläkin. Joo. Ruotsissa on näitä heavy metallica bändejä, jossa 30% kuulostaa hävinnyt. No sen jääkaapin kokoisten vahvistimien edessä, kun soitetaan 200 wattia ja puhelletaan ulos, niin eikä mitään suojia. Niin. En mä vitsin lähteä, mutta olisi tehnyt mieli kuunnella Upoa jossakin siis sellaisessa paikassa, missä sisäpaikassa, missä olisi akustiliset. Mutta ei niitä tarvitse saleja paljon olla, missä se esiintyy. Mä muistaisin, niin mä voisin soittaa Umolle, että mä lähettäisin sulle vuosiohjelman. Niissä on ulkomaalaiset vierailijat, niillä on melkein aina talvisin niitä. Joo. Ja sit siinä on ne esiintymispaikat. Joo, ne on. Missä Umo, tämähän on hyviä kavereita kaikki, hyvä porukka, se on siitä moderni. Mutta missä se Kotto-klubi, eikö se ollutkaan hyvä paikka? Ei. Mä en ole siellä, käynyt missään, että me on. Se ei oikein lähtenyt menemään, se oli paha sikäli, kun se oli pitkä se sää. Ja vähän matala. Niin. Niin Big Band jyrys mahdottomasti siinä, se ääni tuli niinku putkena sinne. Mutta Storyville. On nyt se suosituin museokadun kulmassa. Joo, siinä se. Mennään klassiseen hiilikellariin oikein sinne alas. Jatsi on joka ilta sitten. Se on sellainen jatskapakka. Se on semmoinen, jossa soi pelkkä jatsa. Joo. On se Mainstream, Dixieland, kaikki tämmöiset. Joo. Siellä on yksi mielenkiintoinen Karlitz, Family Karlitz, Göteborgista. 86 Tukholman jazzfestivaaleilla mä olin kuuntelemassa, niin se oli perhebändi. Siinä lavan porukan mukana soitti basunaa. Se oli silloin 8 vuotta, kun oli tuntui niin kuin puoli naamaa, olisi mennyt suukappaleeseenkin. Niin soolovuorolla isä nosti jakkaran mikrofonin eteen siihen päämikrofonin eteen, sitten nosti tytön siihen. Sillä oli semmoinen lasten mekko vielä, tiedätkö? Ja antoi basunan, tiedätkö? Se soitti suoraan, se soitti niin, että se huusi suoraan huutoon se yleisö. Se oli kirjaimellisesti syntynyt niin kuin tuohon hommaan. Ja niitä mä käyn kuuntelemassa. Nyt ne on aikuisia. Nyt ne on parikymppisiä nyt. Mutta kuitenkin niin äiti paukustaa panjolla siellä taustalla kumpia, poika rumpuja, toinen sisarista pianoa. Isä ja toinen tytär hoitaa puhaltimet sitten. Ja niillä on mahdottoman hyvä touch. Joo, tällaista. Ootko se usein siellä keskiviikkoisin siellä kahvilajengissä? No mä koitan joka viikko käydä. Ajaa.
Sitten joskus tietysti tuli, se on semmoinen, itse asiassa se on 30-luvulla alkanut se henki jo. Mm. Ja sitten 50-luvulla oli Primulla. Mm. Ja nyt se elää sitten. Se alkoi Kolumbiasta. Joo, joo. Mikäs se oli 30-luvulla se ruotsalaisen teatterin paikalla? Se oli toi. Mutta nyt sekään minä tiedän oikein hyvin. Se oli siinä Korkeavuoren kadun ja siinä. Joo. Mm. Muusikot kokoon tuli siellä. Ja... Joo. Se oli toi. Ronda. Ei se Ronda. Ei se Ronda. Ronda oli kirjallisuuspiiri. Joo. Mutta sen mä muistan, että vuodesta 1936 niin kävivät jo muusikot Kolumbian Aleksanterin kadun kahvilassa. Joo. Joo, se oli hyvä. Jaettiin keikat ja puhuttiin naisjutut. Joo. Joo, se tuota. Oliko sä koskaan tämmöisessä virtauksellisissa, ajatellaan progressiivista jatsia, joka oli Big Band, Kenton Herman sovituksia. Joo, ne alkoi tulla sitten siihen loppuosaan, niin alkoi tulla siis tämä just niitä progressiivinen. Oliko sulla itsellä mitään semmoisia intohimoja niin kuin Dixielandia tai nimenomaan Bebopia? No ei erikoisemmin Dixielandia ollut. Mutta se Domi Dorsey oli se, no se niin semmoinen sweet-pasunisti linja. Joo. Silloin sä et ole voinut jäädä katsomatta vedenneito elokuvaa, joka oli Dorseysta tehty. Kyllä me voi olla... Barry Ritz oli rummuissa. Joo, me ollaan siinä varmasti nähty se. Mm. Esther Williams pääosissa. Joo, se oli Tommy Dorseyn bändi taustalla. Joo, kyllä me varmasti käytiin katsomassa kaikki elokuvat kyllä. Se tuota noin... Joo, sitten oli kyllä... Sitten tuli kyllä nämä niin kuin Stan Kentonit ja Hermanit ja... Joo, ja sitten sehän alkoi muuttua sitten, se muuttui tuota... Goodman, kun oli Goodman ja sitten Artie Shaw ja sitten Hampton. Mä tapasinko muuten Hamptonin vielä 80, kun mä olin Pariisissa, niin ne bändit kulkee Pariisin Olympian kautta Cannes-festivaaleille. Niin silloin Hampton oli joutunut jäämään New Yorkin sairaalaan. Jude Sims ja tämä vanha kaarti oli mukana. Mm. 81 se oli sitten mukana. Mm-hmm. Marshallin veljekset oli sitten sen taustabändinä. Ai niin. Ja ihan modernia värillisiä muusikoita. Mm. Ja vanha Lionel Hampton. Satuiko sä näkemään sen dokumenttifilmin Hamptonista? Jossa se vielä esiintyi yleisölle näyksi. En voi sanoa, että mä en muista. Tästä on pari 3 vuotta, kun se tuli. Onko se tullut myöhään? Juu, ne jatsoisimmat on aina. Joo, se on mä enää niin myöhään. Se on vaan harmittaa, kun ne tulee niin kuin tuossa puolen yhden kanssa. Entäs nauhuri? Näh. Entäs videonauha? No en ole tullut hankittua videoon. Jos sen ajastaisi, niin se ottaisi nauhalle sillä aikaa, kun se on nopottu. Joo. Sä elelet varsin leppoisia eläkepäiviä, mä näen. Joo, tässä on mukavaa täällä on, tässä on pihaa tuossa ja metsää tuossa luonnon. Mites lapsia on? Mulla on yksi tytär, on naimisissa tuolla. Ei tarvitse olla nyt aikaa. Seinäjoella hänkin on 55-vuotias ja lasten lapsia on. Saas kaataa lisää kahvia? No kiitos, tuo pulla on niin mahdottoman hyvää. Sitten että... ottakaa vaan ihan lisää, kun hän on leikannut siihen kerran. Joo, se on kyllä Stan Kenton ja oli kyllä tätä näin. Se oli sitten kyllä se oli niin valtava se. Kiitos. Se Kentonin teknillisesti, se Stan Kentonin orkesteri. Ja sitten mikä se toinen? Stan Kenton ja sitten... Woody Herman oli toinen. Woody Herman, joo. Ne on niin valtava tekniikka ja siihen yhteys soitto siis, että se on kerta kaikkiaan.
Sehän ei ole mitään niin suuren yleisön. Kampeisiin säilyi. Joo, ja Elmalla. Joo, kaikki on näin. Sitä ei heilutellut mitkään nämä virtaukset. Mä? Kampeisiin ei heilutellut mitkään virtaukset. Ei se, tota, no, ei se siihen aikaan vielä. Ei, kyllä se sitten nyt toi on vielä kuuntelemaan meisiä, kun se toivottavasti. Se spengaa niin hiivati hyvin. Joo, kyllä. Meillä ei spengaa enää muuta kuin kara. Toi undulaatti tuolla välillä. Se päästelee semmoset konsertit siellä välillä, että... Joo, tää on meidän... Se on hiljaa, kuuntelee. Onko sulla tilanteita, että joudut peittämään? Mitä, että? Onko sulla tilanteita, että joudut peittämään? Ei koskaan mulla, mutta illalla eikä se sitäkään kaipaisi, mutta se on nyt sitten hiljaa siellä. Joo, joo. Niin, että joskus yltyy niin kovasti tuota visertämään siellä, mutta kyllä se siinä 9 maissa menee nukkumaan. Se menee heti, että on niin, tämä on heti, että on niin.